Hei, laulahan jotain. No kun sä kaikut silleen, sano vaan jotain. Kun ei mitään. Häh? Se kuulostaa muuten kasuuliselta, ei jumala. Ei kun oikeesti kuulostaa. Wow! Huomenta! Ei! Mene hengitys ASMR. Mikä toi oli? Mennään tonne taas tonne reikään, kokeillaan tuolta jotain. Se vittu. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Toi on taas toi! Se... Ai saa! Mihin nää lähit? Oh. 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 Mitä? Ai! Tulepas tänne, pikkulapsi! Haloo. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Missä? Hei! Mulla on repputerta hitoa timaattia, niin pitää hittoa mä tennillä. Tuommonen, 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 tuommonen.